Kuten kuvasta ehkä näkyy, meillä ei ollut entuudestaan kokemusta lävvun tai tutummin Lapinkodan pystylyksestä. Sen koettamiseen kuitenkin tarjoutui tilaisuus, ja tottahan siihen piti tarttua. Kantapään kautta kun oppii parhaiten, ja kota on minusta hyvin kiehtova sekä käytännöllinen majoite. Kodan kangas on ommeltu Karikasniemellä Matti Asikaisen toimesta. Kota on suhteellisen reilun kokoinen, halkasijaltaan se on noin 5 metriä ja korkeudelta reilusti seisottava myös vähän pidemmälle kaverille. Me päätettiin helpottaa kodan pystytystä piirtämällä ääriviivat lumeen. Ruoteet eli kodan tukipuut on läheistöltä kaadettua leppää. Kuivuun ei ole vielä ehtinyt, mutta ehkä kodassa pidettävä tuli sekä ulkoilma kuivattaa ne myös kankaan alla. Kotaan tehdään tukirakenteeksi narulla sidottu kolmijalka ja muut ruoteet lätkitään sitten siihen päälle. Me mitattiin aluksi tulevan kolmijalan solmujen paikka. Tai luultiin, että ne piti tehdä tuohon, mutta mettäähän se meni. Meillä oli jo alusta asti mukana työjohtaja Onni, joka tunnetaan työmaalla myös Ossi-bossina. Zoomaa vähän lähemmäs. Ajateltiin, että tämähän on helppo homma. Nyt vaan kolmijalka pystyyn ja kota on käytännössä valmis. Varmaan asia osaavalle se olisikin noin yksinkertaista, mutta meillä saattaa olla pikkasen haasteita. Mä rakastan lähi. Tässä on hyvä tää työnjako nyt on. Eikö? Jostain syystä oli ajatellut, että ruoteiden väliin saa jäädä löysää narua useamman 10 senttiä. Ohjaisin paremmin tutustumalla olisi selvinnyt, että solmut ja ruoteet saa olla käytännössä kiinni toisissaan. Pystytyksen pitäisi onnistua ihan 2 Pekkaan tai Liisaan niin, että toinen vetää narusta ja toinen avittaa kolmijalkaa pystyyn. Tää meidän kolmijalka oli ihan todella raskas nostaa niiden märkien ja liian pitkien ruoteiden vuoksi. Ajateltiin kokeilla uutta ja innovatiivista tyyliä, missä ei ole kyllä mitään järkeä. En suosittele kellekään kokeilemaan kotona tai mökillä tai missään muualla. Mitenkäs se sitten? Tämän meidän kokeilun jälkeen päätettiin jatkaa internetin ohjeiden mukaan pienellä mönkiä-twistillä. Laitetaan noin helpompi nostaa silleen. Ei vaan hoksattu, että luminen maa oli oikeasti. Mennään hetki. Joo, vedä ihan vähän eteenpäin. Ihan vähän. Hyvä. Ja 4. kodan rakentaja ei ottanut lumista maata vastaan. Se on kallellaan tuonne joelle. Joo. Otetaan mun kohteen tästä. Sille vastaan. Tulee päähän. Pois on. Onneksi tältä tontilta, eli joka lomakylästä, ei työvälineet loppunut ihan heti kesken. Kota siis rakennettiin hetki sitten valmistuneen poroajan viereen, semmoiseksi rentoutumis- ja hengailupaikaksi.
Jos paikka kiinnostaa, niin kuvauksessa linkkeihin ja sivuille. Ja kyse ei ole mistään kaupallisesta yhteistyöstä, vaan paikan pitäjät on kavereita, jotka tarvitsevat alkoapua. No riittää! Stop! Älä mene enää! Meni ohi! Heti alkoi liusumaan. Tuota sun pitää... Eihän tuo rautatolapia tosiaan ollut purun jäiseen maahan käytännössä mitenkään, eli piti keksiä jotakin muuta. alas. Hoksattiinkin, että maassamako oli käyttämättömänä kyllästetty tukki, joka olisi varmasti painava ja tukeva. Siitä voisi siis olla nyt apua, ja kodan valmistuttua sitä voisi käyttää istuimen. Katsotaan. Aika painava, kun se on kyllästettyä puuta. Taivaalle. Tästä peräkärry. Mitä? Minä oltikin aivan oikeassa, että tukki oli painava eikä moottorikin suostuvainen liikennettä. Vedetään narua tai vinsta. Nämä meidän metodit on tuskin hirmu perinteisiä ja paikallisten saamelaisten mielestä varmaan aika huvittavia. Lavvu on toiminut saamelaisille helposti siirrettävänä osumuksena jo iät ajan. Pystytykseen on kehittynyt varmasti huomattavasti paremmat tekniikat vuosituhansien aikana. Myös tämä suomalaiset tietää liian vähän saamelaisista, heidän asemastaan sekä historiasta, ja pistänkin tuohon kuvaukseen muutama aiheeseen liittyvä linkki. Kota siis pystytettiin Inariin, Saamenmaalle, ja kodan omistaja itse kolttasaamelainen, joka ei nyt kiireeltään ehtinyt pystyttämään kotaa itse. Mutta tuskin tässä on oikeaa tai väärää tapaa pystyttää, jos lopputulos on sama, eli pystyssä pysyvä kota. Tässä vaiheessa saatiin jo ensimmäisiä onnistumisen tunteita, kun kolmijalka nousi pystyyn saakka, ja onnistuttiin vieläpä hivuttamaan se muotoonsa. Just nyt kun saadaan se painopiste liikkumaan. Hyvä. Nyt stoppi. Niin sit kun tulee uudestaan, niin voit tulla keskustelemaan, että... Kotia, mutta en ole. Kodan rakentaja. Paitsi nyt se kaatuu kyllä aika paljon tuonne. Nyt voitais mallata sitä kangasta, että... Onko meidän... Kun piirakenne oli ensimmäistä kertaa kunniallisesti pystyssä, ajateltiin mallata kangasta ennen muiden ruoteiden laittamista. Se kyllä kannatti, sillä huomattiin heti, että narut on ihan liian löysällä ja kolmijalka liian matala. Täältä liepeet tulisi ainakin metri yli ihan turha. Katoppa Mari, jos lähdet vetämään vaan sitä siitä. Ai, sitten No niin, tulla. Hyvä. Päästäkää vammaa. Päätettiin siis purkaa tää hetki sitten onnistumisen tunnetta aiheuttanut hökötys ja tehdä se alusta asti uusiksi. Otettiin tässä vaiheessa myös vähän ruoteiden ylimääräistä pituudesta pois pystytyksen helpottamiseksi. Ja olisi se ollut ihan liian helppoa käyttää pelkästään moottorivehkeitä. Akku loppu kesken ja päästiin perinteisen pokasahan pariin. Sen jälkeen ei tarvittukaan enää mönkiä ja 4 ihmistä pystytykseen. Saatiin Marin kanssa kahdestaan kolmijalka ylös ilman mitään ongelmia. Myös jalkojen levittäminen oikeaan muotoonsa onnistui aika nopeasti, kun tekniikka alkoi pikkuhiljaa olla hallussa. Ja niin kuin aina värkkäillessä, ruoka- ja juomapuoli oli unohtanut koko päiväksi. Ajatus olikin alun perin, että hörppäisi kahvit vasta valmiissa kodassa, mutta todellisuus meni siis vähän päälle.
Kyppis. Ja pitihän se niitä onnistumisia vähän juhlistaa. Onhan tää hieno oppi, Niin, kyllä. täälläkin on. Tauon jälkeen rullattiin kangasta taas tiiviksi paketiksi, että se olisi helppo levittää ruoteiden päälle. Se väittö pitkään. Saatko tuosta niin mitataan näistä keskeen pituudesta, onko ne miten? Ei oltu katsottu kelloa ja hämärtyvä iltapäivä yllätti meidät ihan puskista. Täällä tosiaan aurinko laskee, tai oikeastaan aurinko ei nouse enää ennen tammikuuta. Koda ei ollut tarkoitus toimia yösijana ja todettiinkin, että tehdään se loppuun seuraavana aamuna. Eihän eessä ollut enää kuin loppuviimeistely. No, niin no. Päätettiin purkaa koko höskä vielä kerran, koska en ollut tyytyväinen solmujen kohtaan tai narujen kireytteen. Onniakka ei oikein meinannut enää kiinnostaa katsoa samaa ruljanssia ties kuinka monetta kertaa. Tällä kertaa päätettiin nostaa kolmijalka pystyyn suoraan sille kohdalle, mihin Kodan keskikohan ja tulisijan olisi tarkoitus tulla. Kolmijalka alkoi nousta jo pystyyn rutiinilla. Kolmijalan sijaintia ei myöskään tarvinnut tämän innovatiivisen tukiin sijoittelun takia enää ronkrata se enempää, ja tuli fiilis, että tässä hän kehittyy. Tällä kertaa myös naru oli riittävän tiukalla ja kolmijalka riittävän korkea. Eli päästiin vihdoin etenemään oikeasti. Koitettiin saada ruoteet asettumaan niin tiiviisti ja tukevasti paikalleen kuin mahdollista. Ja aika vankkarakenteinen kota siitä tulikin, vaikka nyt itse sanonkin. Nyt ei oo silleen, että yksi Kun Kodan luuranko oli paikallaan, ruvettiin laittamaan kangasta. Oltiin rullattu kangas aika huonosti ja se olikin melkoinen tyhmää saada se kohdille. Mutta sitten pikkuhiljaa pitkä ronklaamisen jälkeen se alkoi asettua paikalleen. Ensi kerralla kyllä rullaan kankaan 2 kepin ympärille laittamista helpottamaan. Saatiin tuo vinkki paikalle saapuneelta inarilaiselta poromieheltä. Hän myös neuvoi, että Kodan oven liepeeseen kannattaa laittaa keppi, mikä helpottaa se oven avaamista ja sulkemista. Samalla hän myös tuumasi, että vakertaminen on ollut varmasti se arvosta, kunhan pääsee ensimmäistä kertaa tulistelemaan Kodassa. Eikä hän kyllä väärässä ollut.